Nää ois pitänyt näyttää museoajoneuvotarkastajalle. Niin johda. Mikä? Tallikaapeli. No karvalangat justissa. Niin, tallikaapeli. Vuotinarusta saatana katsojan kanssa. No niin, ei muuta kuin... Niin, nyt siellä on uudet suuttimet ja... No niin. Sitten siellä on uudet... Varo vain, ettei lähde käsistä. Oot vaihdepois päät sitten ennen kuin käy. Niin. Se on muuten harvinaisen totta. Nämä menee rivit myöhemmin. Niin. He tulee ulkolaiset, lähetäänkö me kohta? Oota, meillä on vähän vielä. laittoa. Roodoriteipillä me ei katteta näin. Ilmassa oli. Meillä tehdään aina näin, kato niin. Saksalaisia tuli kerran Oslon leirintäalueelle ja kuule ne perkele rätväkkäpit tuli siihen. Kaikki pani riviin kuule nurmikolla ja siellä ei viimeinen kerennyt pyöränpata pois, kun se ensimmäinen lähti pois ja klap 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 meni ja se jäi viimeinen alle. Meni peilit nurin ja kyykky pyörii. Siellä käytiin vaikka se tehtiin. Se ei pöllyttänyt mitään, niin ei se ole tuntunut oikealta. Ainakin paikallaan